Hei, nimeni on Mindo. Olen kansainvälisen kaupan opiskelija Lahden ammattikorkeakoulussa. Opiskelun aloitin 2014. Tämä video on viimeinen tehtävä tandem-kurssia varten. Videossa on tarkoitus kuvata oma kokemus kulttuurien kohtaamisesta opiskelun aikana. Minun onneksi sain opiskella lukion ulkomailla. Kävin lukion Uudessa-Seelannissa, kun olin käynyt yläasteen kotona. Kaikista hästäviä asia tämän uuden kulttuurin kohtaamisessa on kieli. Minun pitää puhua englantia suurimman osa ajasta opiskelun ja vapaa-ajan aikana, mutta koska minulla oli hyvä perustietoa englannista, kesti vain muutaman viikon, että totuin puhumaan siitä. Ihmiset siellä ovat hyvin ystävällisiä myös tuntemattomien kanssa. He eivät epäröi puhua sinun kanssa, jos tapasit heidät vaikka ulkona tai missä vain. Kotona Vietnamissa on myös samanlaista. Joten periaatteessa kaikkein Uudessa Seelannissa oli aika helppo tottua, vaikka se oli ihan uusi kulttuuri minulle. Juuri kuin luulin, että olin tottunut. Asumisen Uudessa Seelannissa sain mahdollisuuden muuttaa Suomen Lahti-nimisen kaupunkiin opiskelemaan korkeakoulua, joten tein niin. Tällä kertaa oli paljon vaikeampaa tottua uuteen kulttuuriin vapaa-aikana enimmäkseen. Taas vaikein osuus oli uusi kieli. Tällä kertaa minulla ei ollut mitään tietoa kielestä ennestään, joten oli vaikea, kun opettaja ei joskus tiennyt joen sana englanniksi ja joutui sanomaan sanan suomeksi. Niin ei ymmärtänyt, mitä hän tarkoitti. Sen lisäksi, kun menee ulos, ihmiset käyttävät kieltä, jota ei ymmärrä. Niin se on vähän masentava. Kuitenkin asiat paranivat vähän, kun kävin perussuomi kurssia koulussa. Aloin ymmärtämään paremmin, että mitä ihmiset yrittävät sanoa minulle. Ihmiset Suomessa ovat myös erilaisia verrattuna Vietnamiin tai Uuteen-Seelantiin. He ovat yleensä hiljaisia ja huolehtivat omista asioistaan, mutta he ovat myös hyvin ystävällisiä, jos pääset tutustumaan heihin. Ainakin oman kokemukseni mukaan, jonka sain tandem-kurssilta ja tandem-pariltani Makuselta. Suomessa eläessäni olen kohdannut myös toisen kulttuurin, venäläisen kulttuurin, koska puolet opiskelijoista luokassani on venäläisiä. Heidän kulttuuri on aika erilaista suomalaisen ja vietnamilaisen kulttuurin verrattuna. Sen huomaa, kun olemme juhlimassa. Venäläisillä on taipumus kerääntyä
yhteen jonkun kotiin ja juhlia äänekkäästi. Me vietnamilaiset juhlimme yleensä myös äänekkäästi, mutta ei kotona, vaan paikoissa, jotka ovat enemmän sopivia. Ja suomalaiset ovat yleensä hiljaisia, mutta kun aika juhlia, he yleensä juhlivat kovaa. Mielestäni kovempaa kuin vietnamilaiset ja venäläiset.